Sitten se tosiaan alkaa jo vanhan, vanhan, koneen niin purkaminen ja uuden asettaminen. Joo, mä en tehnyt videoa tästä kasaamisesta, koska se on tommonen. <hys> siis, mä otin tosta noin noi tota, tuuletuskun tuota, tuuletus, tuota, jäähdytysrivat tuosta irti, kun mä laitan sinne noita NVMe-levyjä. Mutta nyt kävikin sillä tavalla, mulla piti olla täällä yksi 256-kikainen NVMe-levy, mutta mä olen johonkin sen onnistunut hukkaamaan. Mä, mä, mä muistan, minkälainen paketti se on, mihin mä oon laittanut, mutta sitä ei vaan ei täällä ole missään. Mä olen nyt kääntänyt tämänkin huoneen moneen kertaan jo ympäri, ja etsinyt sitä, mutta mä oon varmasti vienyt sen koululle ja ajatellut, että mä laitan sen siihen mun työkoneeseen, mutta tota, sitä ei ole sinne laitettu, niin se on varmaan siellä mun työpöydällä. Eli mä saan sen maanantaina, niin mä en nyt laita tota sitten kiinni tuohon takaisin, koska sit mä saan helposti vaan tunnettua sen, sen tota NVM tuohon. Tuolla tosiaan näkyy niitä, niitä on nyt tuossa kolme kappaletta ja neljäs on sitten täällä, mihin tulee sitten toi, mulla on tuolla Näytön alla jossain ja tota, Nyt katsotaan sitten jo, että miten nämä keskustelevat keskenään nämä. Nämä. Nämä yksiköt. Meneekö niin, että pitää tuo hankkia uusiksi ja pitääkö ehkä kotelokin, mutta tota. Toivotaan, että ei. Sillä säästäis muutaman sata sen sitten, että Jos se menisi ihan heittämällä, mutta joo. Nyt alkaa tämän purkaminen, edelleenkään en kuvaa sitä, koska se on vaan tietokoneen osien irrottamista ja sen pitäisi olla kovin kummoista katseltavaa, mutta tota, tää on nyt toiminnassa sinänsä, että kyllä se niinku, nyt se on niinku pitää, muistit on laitettu dual-kanava, ne asiassa jännästi ne haluaa sillä tavalla, että ne käyttää täällä, että tänne jää niinku tämä ensimmäinen, ensimmäinen väylä käyttämättä, että siinä on niin kuin yksi tulee välissä, tulee kaksi, niin se on niin dual, mutta se on jännä, että se on tehty näin, että se ei ole niinku ykkönen, ei ole ykkönen, vaan se on su kakkonen. Ja kakkosloteessa, niin, tai väylissä, mitä nämä nyt on, niin jostain syystä ne haluaa sen näin, että jos on kaksi, kaksi muistikampaa, niin sitten tehdään näin. No, tehdään sitten. Vähän ajan kuluttua mä varmaan kuulla tuohon päivitän sen toisen kuusnelosen, niin saadaan täydet sitten tähänkin. Juu, täällä on siis DDR4, että mä en nyt sitä sitten pysty hyödyntämään, mutta tämä kone menee kyllä johonkin koppaa sitten lopulta, niin joo, mutta ne on sitten toisia juttuja. Nyt alkaa tämän purkaminen täältä tähän.